Tervepä terve vaan! Tällä kertaa teen tällaista tutoriaalia tällaisesta hienosta ja eeppisestä värkistä, johon saa numeroita laitettua tälleen hienosti. Niitä on tonne 1–0 asti. Ja tässä on vielä sitten tällainen, äsken väsäsin, kun ei ollut muuta tekemistä, niin tollaisen. Sori, tosta yskäisystä on ollut vähän yskää. Eli tämähän on vaan tällainen normivärkki, missä ei ole mikä tää nyt onkaan nimeltään. Tää on ekaa kertaa kun kokeilin edes tehdä tällaisen, niin tässä nyt, onks tää nyt joku memorum mikä tää onkaan, mutta se vaan menee tolleen ja sitten tohon noin. Ja tää on sitten osa 1 varmaankin ja osa 2 tulee sitten kun kerkeen, eli aloitetaan tän tekeminen. Tarvitaan aika reilusti vapaata tilaa. No niin, eiköhän tää riitä. Sitten tehdään sellainen 9 ruutua pitkä tällainen juttu. Sitten laitetaan 3 noin molemmille puolille. Tälleen 3 kertaa 2. Lakittaa vähän. Sitten taas 3. Ai, lakittaa. Taas noin. Noin ja noin ja sitten siihen laitetaan. Mitä laitetaan? Joo, se on ihan surkea tyyppi putouksessa, mutta näin. Siinä on se kehikko. Sitten tähän tulisi ne itse mitkä palkit nyt onkaan. Ei laitetaan niitä vielä. Siihen vaan niitä laitellaan ja sitten ei laiteta vieläkään niitä punaisia. Tai no millä värillä nyt kukakin tekee. Laitetaan tohon, tohon ja tohon. Sitten tarvitaan näitä pistoneita. Ja laitetaan ne tänne noita apuna käyttää. Sinne meni väärin päin. Noin. Sitten noin. Näihin kaikkiin vaan tälleen ja sitten voi laittaa ne punaiset tai minkä väriset villat nyt onkaan. Noin. Säde pois ja villat vaan tohon nyt noin. Tulee aika räikeä tästä, mutta aivan sama. Näitä värejähän voi muuttaa. Siinä on. Sitten laittaan näin tähän villat. Sitten tohon repreatorit. Ja tähän redstonet. Ja tänne sama.
Laki iskee taas paljon FPS. Peräti yli 10. Uusi maailman ennätys. Mulla on nimittäin niin surkea kone, että joskus käyvät alle 5:kin. Ja sitten noin. Siinä on nämä vaakasuorat palkit. Sitten pitää laittaa vielä pystysuorat. Otetaan tohon alimman pistonin kohdalle. Ei kun upsista. Tohon kohti. Ja sitten tähän keskimmäisen pistonin kohdalle. Ja respiraattorit noihin, että ne kaikki menee kerralla. Ja sitten laitetaan tuosta redstoneesta sivulle noin. Lagi. Noin. Ja tuohon. Noin. Sitten voidaan testatakin vaikka tätä. Siinähän se tuli tolleen noin. Sitten kun tekee vaan näihin kaikkiin sen samalla tavalla, niin tämä periaatteessa on tämä itse numerojuttu valmis. En nyt skippaa tätä kohtaa, kun tässä ei nyt kovin kauaa kestä. Niin. Lakit vallottaa mut. Ai niin, tämä piti tohon laittaa niinku, ja sitten tohon noin vielä. Jos halus jotenkin näyhistää kunnolla. Minä laitoin nää vaan tossa vaan silleen jotenkin väjiin vaan tonne. En edes yrittänyt niitä laittaa kunnolla. Siihen vaan ne kaikki ja sitten kun tämä vaihe on valmis. Taas laki. Nyt tää tippui alas. Tästä äänestäni vielä sen verran, kun kuvaan muuten tässä kuvaan tässä ensimmäistä kertaa äänen kanssa. Niin tämä ääneni on ihan joku outo, koska tää mikki nyt on vähän ihmeellinen. Muuttaa äänen minkälaiseksi sattuu, niin ei tarvitse tunkea sitä, hitto mikä helari kommenttaja, vaan tiedetään kyllä tästä asiasta. Ei siihen, Sitten noin. Nyt on valmis. Sitten laitetaan näihin vaikka nyt silleen A. B. C. D. E. Ei kun D, E, F se on oikein mikään.
Sitten tulee kait G. Noin. Nämähän ne ei saa olla tässä keskellä. Sinne meni villa. Myöskään oikeasti viime aikoina vaivannut aika paljonkin. Että sori siitä. Nyt ollaan tässä tilanteessa. Mennään tonne jonkin matkan päähän tälleen. Otetaan tästä tää keskikohta ja tästä vaan kävellään tälleen. Tuo ehkä saattaisi riittääkin. Laittaa siihen palikka. Sitten laitetaan, no riippuen siitä miten paljon numeroita halutaan, niin tälleen tasaväkisesti molemmille puolille, niin se tulisi silleen. Ja jos halutaan tai no itse asiassa, niin. Tämähän on se, niin no, näitä pitää olla 7. Niin nuohan ne määrittää ne numeroiden määrät. Elikkä tähän pistetään nyt vaikka se A, B, onko se, C on tuolla, C, sitten niin joo, niin, nää vähän jäättää. Tohon D, eli laitetaan se vaikka tohon, no tuo vähän vinossa. Ei sillä kyllä periaatteessa olisi mitään merkitystä, mutta käy tuon G. Sitten E ja F. Täällä ei periaatteessa ole mitään muuta merkitystä kuin se, ei toho, että miten tuolta ne janat tähän tulevat. Sitten laitetaan tähän nämä vivut, jos halutaan, tai niin kuin jotain. Niin näillä voi testata sitä, kun tästä laitetaan sitten nämä restonet. Noin. Sitten ne vaan yhdistetään tosta tonne, niin kuin kirjain ja kirjain silleen samalla lailla. Esimerkiksi tää A tästä nyt niin voi laittaa suoraan tälleen. Tää tuohon johonkin kohtaan jättää tolleen, niin saapi repreatterin. Tai minun kielelläni repeaterin. Noin. Sitten vaan tohon ja tohon repreateri ja ylöspäin. Tohon repreateri. Ja siinä on. Nyt pitäisi ylimän vörkkiä tosta kun laitetaan vivusta. Jep. Ja tälleen sitten vaan yhdistetään nämä kaikki tästä ja seuraavassa osassa näytän sitten miten nuo tehdään ja varmaan myös nuo. Minä teen nämä palkit tässä sillä väliin, ne on nyt niin helppo tehdä, että nuupikin ne yleensä tajuaa, mutta joskus niissä saattaa olla vähän ongelmia, kun joutuu mutkittelemaan. Mutta sellaista tällä kertaa ja nähdään ensi, tai no ei nähdä vaan, no kuullaan ensi kerralla. Moikka!